Euroopan väkiluku oli 1300-luvulle tultaessa kehittynyt hyvin suotuisasti jo 600 vuotta ja se oli yli 70 miljoonaa tuossa 1300-luvun alussa. Mutta 1450-luvulla se puolestaan oli enää 50 miljoonaa ja tämä 1300-luvun väestötilanne saavutettiin uudestaan vasta 1500-luvun puolessa välissä. Ja merkittävin tekijä tähän väestön vähenemiseen tosiaan oli tämä musta surma, eli tämä paiseruttoepidemia, joka sitten riehui Euroopassa 1340-luvun loppupuolella ja 1350-luvun alussa. Ja se surmasi yli kolmasosan tästä Euroopan väestöstä, ja tämä musta surma nimi tosiaan tulee niistä mustista paiseista, mitä tämä paiserutto sitten ihmisen kehoon aiheuttaa. Ja 1300-luvulla tosiaan yli 70% sairastuneista kuoli tähän kyseiseen tautiin. Ja tosiaan paikoittain nämä väestötuhot olivat huomattavasti suuremmat, kun taas jotkut alueet säästyivät tältä mustalta surmalta kokonaisuudessaan, eli jotkut kaupungit pystyivät estämään sairastuneiden pääsyn kaupunkiin ja sitä kautta myöskin sitten säästyivät tältä kyseiseltä epidemialta. Ja esimerkiksi Suomen alueella musta surma aiheutti hyvin vähän tuhoa johtuen tästä Suomen harvasta asutuksesta. Mutta tämä musta surma näkyi tämmöisen kuolema-aiheen yleistymisenä eurooppalaisessa taiteessa, eli kirkkojen seinillä alettiin maalaamaan näitä kuolemantanssin nimellä tunnettuja maalauksia, missä sitten nimenomaan kuvattiin kuolemaa ja luurankoa ja yrittiin korostaa sitä, että tämä elämä on hyvin lyhyt ja kuolema korjaa tasaisesti kaikkiin säätyihin kuuluvia ihmisiä. Tämä itse tauti kuitenkin saapui Eurooppaan Aasiasta kauppalaivojen välityksellä ja sitähän levittivät tietysti rotat ja rotissa asuvat kirput, jotka sitten varsinaisesti kantoivat tätä kyseistä bakteeria, mikä tämän kyseisen taudin sitten lopulta aiheutti. Mutta tätä väestön katoamista selittyy osittain myöskin se, että viljasadoista muodostui hyvin paljon pienempiä kuin mitä niistä aikaisemmin oli saatu. Ja se johtui osittain sitten tästä, että kun ilmasto kylmeni 1300-luvun alussa, ja tämä sitten johti pienempiin satoihin, vaikka peltoalaa oli käytössä entistä enemmän. Mutta viljan hinta kuitenkin sitten kallistui tämän seurauksena ja tämä esimerkiksi kurjisti kaupunkilaisten elämää, koska heillehän tämä vilja kävi kalliimmaksi. Kun taas sitten positiivinen seuraus mustasta surmasta talonpoikien kannalta puolestaan oli se, että 1400-luvulle tultaessa talonpoikien asema oli huomattavasti parempi kuin mitä se oli 1300-luvun alussa ollut, johtuen siitä, että talonpoikia oli nyt niin paljon vähemmän, että niitä piti sitten kohdella paljon paremmin, eli tämä osittain heikensi tätä feodalismia ja näiden kartanonherrojen valtaa näihin talonpoikiin. Mutta tosiaan feodalismihan heikentyy myöhäiskeskiajalle, eli 1300-luvulta eteenpäin tämän kaupankäynnin elpymisen myötä, eli kun kaupungit ja sitten porvarissääty vahvistuivat, niin porvaristo useimmiten tuki kuningasta rahallisesti, koska porvareille oli edullista, jos aatelisto olisi heikko. Ja kun sitten porvaristo antoi rahaa kuninkaille, kuninkaat pystyivät keskittämään valtaa sitten enemmän itsellensä ja sitä kautta sitten siirryttiin tähän palkka-armeijajärjestelmään, joten tämä vanha-aikainen ritari armeijajärjestelmä, mihin tämä feodalismi lopulta sitten perustui, niin alkoi heiketä, eli enää ei tarvittu sitten aateliston ratsupalvelusta niinkään, vaan feodalismi sitten heikentyi näiden palkka-armeijoiden myötä. Ja Ranskahan oli ensimmäinen paikka, missä sitten suorastaan Ranskan kuningas peruutti nämä aateliston läänitykset jo tuossa 1100-luvulla tai 1100-luvun lopulla, missä sitten ne kuningas otti sen maan tavallaan itsellensä täysin ja keskitti valtaa sitten itsellensä sitä kautta. Ja tämä totta kai sitten heikensi feodalismia Ranskassa ja tästä sitten tuli yleinen trendi Euroopassa muuallakin. Mutta sydän- ja myöhäiskeskiajalla Eurooppahan saapui monia keksintöjä, kuten esimerkiksi tuulimylly, joka sitten syrjäytti tämän vesimyllyn, koska tuulimyllyjä pystyttiin perustamaan periaatteessa kaikkialle, kun taas vesimyllyt sitten puolestaan olivat sidottuna tähän vesistöihin. Ruuti ja sitä kautta myöskin tuliaseet saapuivat jo 1300-luvulla Eurooppaan, mutta varsinaisesti vasta 1400-luvun puolella niillä alkoi olla kunnollista merkitystä sodankäynnin kannalta. Eli ensin yleistyi tykistö ja tämä näkyi sitten esimerkiksi linnojen rakentamisen muuttumisena. Eli alettiin suosia tällaisia pyöreitä torneja, koska ne pystyvät kestämään tätä tykistöpiiritystä paljon paremmin. Eli jos pyöreän pintaan osuu tuollainen tykin kulla, niin siihen ei tule niin paljon tuhoa kuin tuollaiseen neliömuotoiseen torniin. Valuraudan valmistus saapui myöskin Eurooppaan Kiinasta, kuten myöskin ruutikin saapui Eurooppaan Kiinasta, tuulimylly puolestaan Lähi-idästä. Mutta valuraudan valmistus sitten paransi työvälineiden laatua huomattavasti ja sitä kautta myöskin sitten viljely tehostui. Ja myöskin mekaaninen kello, jolla oli pääasiassa kaupunkielämän kannalta suurempi merkitys, koska maaseudulla näitä mekaanisia kelloja ei katsottu, vaan nimenomaan peltotöitä tehtiin auringon sarastaessa aina auringonlaskun saakka. Ja sitten
Paperitaidon valmistus keksittiin Euroopassa myöskin 1400-luvulla, ja sitä kautta myöskin painokoneiden hyödyntäminen ja kirjallisen sanan levittäminen, mutta tällä oikeastaan oli vasta uudella ajalla varsinaisesti kunnollista merkitystä.